Nokaroidaan. Voi! Monen peittää. Tieto sulta. Pidä se keskustella. Vähän oikealle siellä tuloa. Voimaa! Rajusti! Ota ylös! Ei oli vaan. Älä siihen keskellä. Suoraan yli siitä. Jos et pääse, niin nouse ylös. Nouse ylös, Jussi vaan! Noin! Keskusta kehästä. Tumainen peittää. Jatko. Hienoa. Eikä rohkeasti vaan tehdä. Vaan häiskisti. Tee vaan. Vähän tilaa ja lisää. Mitä koskuu? Huomiin. Aivan ylös. Aivan ylös. Oikein tänne kai. Hyvä. Mitä vaan. Naputtaa. Pois nyt Aki sieltä. Pois nyt sieltä. 10 sekkaa. Töitä nyt Aki. Pois sieltä nyt. Kaverin vasempaan kunnolla. Hyvä Jussi! Vai! Hyvä Jussi! Hyvä coachi! Coachi hoitaa! Helppo liike. Kielen päällä oikein. Aina sama. Keskellä päin. Aloitteita vaan. Hei! Sama laittamaa! Takakättä suuhun! Noin! Hyvä Jussi! Vaihtele vähän se tietoisuutta. Vähän hakee sivut sivulle. Suoraan. Noin! Hyvä Jussi! Hyvä. Ylpäät sisään, lantio eteen, pää ylös, selkä suoraksi. Istumaan. Ja vaan niin, noin.
Lantio eteen. Pidä ne kädet sinne sisälle ja istumaan. Vahvaa asemaa. Lähde vaan avaamaan. Lähde vaan avaamaan. Matti Janneli eteen. Aikaakin. Aina vähän nyt kylpäät siellä reisillä. Vaan sisällä vaan. Nostaa ylös. Kädet pois sieltä. Voimaa! Lantiolla sinne. Selkää vaan. Sama sijaa. Malttiin. Saman sijaa. Mari nyt sekä jos hae siihen. Ai se amerikkalainen nyt siihen! Siihen niin. Ota vaan. 10 sekkaa. 10 sekkaa. 5. 5 sekkaa ja lähde. Hyvä just se. Voi! Nyt tulee nukkumaan. Ota keskustaa, älä kierrä sinne. Hyvä! Sama lailla. Hyvä! Eteenpäin. Anna mennä vaan! Hei! Ei mitään! Älä jää paikalle! Älä jää paikalle! Kädet sisään. Aki töitä! Auki. Aki pois se siitä! Auki on. Mene ohi. Mene alas. Ohi siitä! Aki töitä! Älä jää odottaa! Lantio kunnolla eteen. Sieltä juttu. Se heti kun kardi aukeaa, niin nostat polveen. Nostat jalkaa ylös sieltä. Niin. Jääti sinne selätään. Taas auki. Nyt mene ohi. Ei oo kiire. Kato ihan rauhassa siitä. Anna se vähän rimpuilla. Siinä on Jussi nyt käsirukkoa tarjolla. Ei oo kiire. Kato mammutti. Tänne siitä. Selkään. 1,5 jäljellä Jussi. Töitä Aki. Kaveri täytyy tehdä töitä. Aki jää sinne. Voi taas tuu pään yli. Omille jaloille. Selkää. Päälle itse. Käännykään. Se on siinä Jussi. Ei tuu mitään vielä Aki. Helposti tulee Jussi. Siihen jää. Mene ylös sieltä vaan. Jos saada kaveri ihan vatsalle siihen, niin Jalat lattiaan. Eipä Jussi sinne selän päälle nyt. minuutti Mene sä ylös Aki nyt. Ja nyt puristat sä siihen niin. Käännä toiselle kyljelle. Käännä yli toiselle kyljelle. Jalkoilistiin. Sinne Jussi. Siihen jää. Käsi pois. Revi. Noin. Uudestaan, anna passi. Passi on Jussi. Kättä. Leuka rintaa. Kaiva uudestaan vaan. Nyt vähän tulee selkäinen pois. Vanha mountti. Selkäinen pois sieltä. Nyt taas tänne vanha mountti. Pois sieltä nyt. Jussi, 20 sekkaa aikaa kaivaa se uudistus sieltä. Nyt Jussi kuristat sen siihen. Naistele vaan. Toisen käden käännät yli siitä. 10 sekkaa. Kaiva. Kaikki peli. Tää oli sun. Käsi pois sieltä pään takaa. Aki. Kurista. Käsi pois. Stop. Kaikin tuomari ääni. Sininen kulma, Jussi Halonen.